The character of Jesus, being a literary and astrological hybrid, is most explicitly a plagiarization of the Egyptian sun god Horus. There are very high odds that the figure known as Jesus did not even exist. Stop! Blasphemer! Tiedättekö? Nyt totisesti sattuu sieluja sydämeen asti. Aina kun mä edes kuulen Sidecastin nimen, saati, että joku sanoi, että se argumentit on hyviä, niin se vaan, se sattuu tänne. Tänne näin. Ja tänne. Tänne. Ja se sattuu sielu asti. Se sattuu enemmän kuin sattuu, hyvänä aika. Se tuntuu ihan niin kuin... As if millions of voices suddenly cried out in terror and were suddenly silenced. Just. Siltä se tuntuu. Sydämessä, sielussa ja aivoissa asti. Aina kun joku edes mainitsee Sidecastin tai Da Vinci Codein, ne kaksi, oi vitsi ne kaksi, ne kaksi saa niinku vaan semmosen pyhän vihan ja raivon kyllä. Ainakin mulle aikaa. Jos siis on kyse siitä, että joku väittää, että ne on niinku totta, ne mitä ne väittää. Se on tosi vaikeeta lähteä vasta-argumentoimaan niitä, koska... Miten sä oikein lähdet vasta-argumentoimaan jotakin, jossa kaikki on pielessä? Et jos kaikki on pielessä, ihan kaikki, kun kaikki, niin siinä jää kriitikolle oikeasti tosi orpo olo. Et niin kuin, että mistä sitä oikein lähtee, niin kuin, mistä aloittaa? No, ei sitä voi kuin yrittää. Sidecastin idea kristinuskoa vastaan on se, että kristinusko on vain kopiota aikaisemmista myyteistä, auringonpalvomiskulteista, kuolevista ja nousevista jumalista. Jeesuksen koko tarina selittyy parhaiten astrologian ja pakanakulttien avulla. Jeesusta ei siis koskaan ollut olemassakaan, vaan Jeesus on puhdas fiktiivinen hahmo. Ja mikä tärkeintä, kristinusko keksittiin, jotta sillä voitaisiin kontrolloida massoja. No. Ensimmäinen ongelmahan tässä on se, että jos tosissaan oikeasti väittää tällaista, niin... It makes you look foolish to the outside world. Ouch. Totisesti. Ja jos yhtään olet harjaantunut kreikkalais-roomalaisuuden tai juutalaisuuden historiassa, hälytyskellojen pitäisi särähtää korvissasi pahemmin kuin ovikellon, juuri kun istut pöntöllä ja tiedät, että yleisavaimen omistava putkimies on tulossa käymään. Tämä kopioteoria on jo kauan sitten kuopattu. Se syntyi 1800-luvulla, mikä myös vähän luo epäilystä sitä kohtaan. Koska, ajatelkaapa tätä, kukaan ei epäily Jeesuksen historiallisuutta 1800 vuoteen. Ja kristinuskolla kyllä oli kriitikkonsa heti alkuvuosisadoilta, heti Jeesuksen ajasta lähtien. Mutta silti, kukaan ei epäily Jeesuksen historiallisuutta. Mikä olisikaan ollut helpompaa juutalaisille johtajille Jerusalemissa, kun sanoit, että hetkonen veikkonen, en tämmöistä koko tyyppiä ole ollut edes olemassakaan. Että mitä te oikein sillä hihuloitte? Mitä te sekoilette? Ei se ole voinut nousta ylös, koska ei semmoista ollut edes olemassa. Ei semmoista ristiinnaulittu täällä. Kyllä me tiedettäisiin, jos semmoinen olisi. Hyvänä aika. Tai roomalaisilla sama juttu. Roomalaiset, jotka ei ollut mitään kristittyjä ystäviä todellakaan. Nekin olisi voinut yhtä hyvin sanoa, että hetkonen, ei koko tyyppiä ole edes olemassa. No niin, hihulit, takaisin siitä sinne. Mitä idiootteja te olette? Valheeseen perustatte kaiken. No niin, takaisin ruotuun. Mutta ei. Kukaan ei väittänyt, että Jeesusta ei olisi ollut olemassa, vaan se oli päivän selvää kaikille. Antelkaa, kukaan ei väittänyt semmoista 1800 vuoteen. Se pistää oikeasti kyllä miettimään aika paljon ja arvioimaan, että millähän perustella tämänkin kopioteoria oikein on. Miten vakuuttava se on. Varsinkin kun ottaa huomioon, että se syntyi valistuksen aikana, jolloinka systemaattinen uskontokritiikkikin oikeastaan syntyi. Niinpä.
Teoria vaikutti siitä jonkin ajan eteenpäin, kunnes lopulta joutui kriittisten tutkijoiden tarkastelun kohteeksi. Zeitgeist ei tuo mitään uutta tällä dokumentilla. Se vain toistaa 100 vuotta vanhan teorian. Ainut syy, miksi kopioteoria pääsee nostamaan päätään haudastaan, on se, että internetin myötä ruumitkin voivat näyttää eläviltä, vanha uudelta ja valhe totuudelta. Sidecastin voima jää pelkästään intensiiviseen musiikkiin ja leikkaustyöhön. Theatricality and deception. Powerful agents to the uninitiated. Tämä teoria on siis ollut kuolleena jo pitkään tutkijoiden keskuudessa. Jos ette usko mua, tämmöistä kristittyä pappia, joka selvästikin on puolueellinen, koska hän on kristitty, niin uskokaa nyt hyvän aika Bart Ehrmania, joka ei todellakaan ole mikään kristitty, joten hänellä ei ole mitään omaa lehmää ojassa. There is no scholar in any college or university in the Western world who teaches classics, ancient history, New Testament, early Christianity, any related field who doubts that Jesus existed. Ja Bart tarkoittaa tässä siis kaikkia tutkijoita, niin himouskovista himoateisteihin. Ihan kaikkia. Jos Zeitgeistin argumentit Jeesuksen historiallisuutta vastaan ovat niin painavat, niin miksi nämä tuhannet ja tuhannet tutkijat on eri mieltä Zeitgeistin kanssa? No toki enemmistön mielipide ei ole mikään todiste minkään asian puolesta, mutta nämä tyypit on kuitenkin ne ihmiset, jotka tietää näistä asioista eniten, on lukenut alkukielellä lähteet ja tuntee antiikin kulttuurin parhaiten. Joten ennen kuin edes lähdetään kahtomaan tätä Zeitgeistin kopioteoriaa, niin pitäkää, rakkaat ystävät, mielessä tämä asia. Että tuhansien ja tuhansien tutkijoiden keskuudessa, niin tämä näkemys, tämä kopioteoria, se, että Jeesus on vaan myytti, se on niinku, se on vähemmistön, no oikeastaan käytännössä ei semmoista näkemystä edes oo. Ei ole se, no, ehkä 1 ja 2 hassua tutkijaa on, jotka, oikeita tutkijaa, jotka ajattelee, että no Jeesus oli myytti, mutta tuhansien ja tuhansien tutkijoiden keskuudessa, ei niinku, se on vähemmistö näkemys. Niinku, come on! Painakaa nämä mieleen nämä sanat oikeasti, tämä perspektiivi, missä tässä niinku ollaan. Se on ihan sama kuin, että meepä tuonne yliopistomaailmaan. Me kenen tahansa historian tutkijan luokse ja kysy siltä, että hei, oliko Jeesus olemassa. Niin yhtä helppo on löytää tyyppi, joka sanoi, että Jeesusta ei ollut olemassa, kun mennään NASAan ja löytää tyyppi, joka sanoi, että maa on litteä. Yhtä helppoa. Niinku, joten on oikeasti ihan reilua sanoa, että tässä kopioteoriassa on pikemminkin kyse salaliittoteoriasta kuin oikeasta historian tutkimuksesta. Ja jos edelleenkään ette usko mua, niin kuunnelkaa taas Bart Ehrmania. I know in the crowds you all run around with, it's commonly thought that Jesus did not exist. Let me tell you, once you get outside of your conclave, there's nobody who, I mean, this is not even an issue for scholars of antiquity. It is not an issue. Oi, kaunista. Kuunnellaan se vielä kerran. This is not even an issue for scholars of antiquity. Not an issue. Ja kuitenkin, moni kyberavaruuden seikkailija on joutunut Zeitgeistin valheen verkkoon ja jäänyt epätoivoisesti miettimään, onko Jeesus ollut olemassa. Ei kuitenkaan huolta. Do not despair. Tässä videossa tarkastelemme tarkasti näitä Zeitgeistin väitteitä ja katsomme, onko Jeesus aito tapaus vai ei. Ja mikä onkaan parempi tapa aloittaa, kuin katsoa klippi koskettavimmasta elokuvasta, jonka tiedän. The old ones say... Toisiksi koskettavimmasta elokuvasta, jonka tiedän. Jack! I'll never let go. I promise. Juu, ihan romanttisesti sanottu, mutta et sitten viittynyt siihen lautalle, johon selvästi olisi mahtunut 2 kuhtoista Jackia. Tuotteko se tarkoittaa, kun sanotaan, että rakkaus on sokea? No mutta, joka tapauksessa varmasti tunnistit kohtauksen. Kukapa ei tietäisi James Cameronin Titanickia ja Celine Dionin piinaavasti päähän juttuvaa Lista 1. Erityisen traagiseksi elokuvan tekee se, että se perustuu tosi tapahtumiin.
Mutta tiesitkö se mitä? Titanikkia ei ollut koskaan olemassakaan. So push it, all of it. Ai mistäkö tiedän? Koska Titanikin tarina oli olemassa ennen kuin Titanic muka edes rakennettiin ja vihittiin vesille. Vuonna 1898 herrasmies nimeltä Morgan Robertson kirjoitti kirjan Titan. Tiesittekö, että kirjan mukaan Titan oli suurin laiva, joka koskaan rakennettiin? Kuulostaako tutulta? Tiesittekö, että Titan painoi 45 000 tonnia, Titanic 46 000 tonnia? Yhteen sattumaako? Tiesittekö, että Titan oli 800 jalkaa pitkä, kun taas Titanic oli 880? Titanin huippunopeus oli 25 solmua, Titanikin 23. 23. Sekä Titan että Titanic olivat aikansa majesteettisimpia ihmeitä, ja molemmat kantoivat sisällään pallomme rikkaimpia ihmisiä. Ja mikä tärkeintä, molemmat törmäsivät jäävuoreen Pohjois-Atlantilla huhtikuussa. Eikä kummassakaan ollut tarpeeksi pelastusveneitä. Sattumaako? Tuskin! Jos jotain olen salaliittoteoria logiikasta oppinut, niin se on se, hyvät ystävät, että samanlaisuudet, yhtäläisyydet todistavat sata varmasti, että toinen on vain kopiota toisesta. Tämä on fakta. Nämä yhtäläisyydet Titanin ja Titanikin välillä takaavat ja todistavat sen, että Titanic, tuo aikamme yksi suurin tragedia, ei olekaan mitään muuta kuin aikamme yksi suurin huijaus. Luultavasti jonkun lehtimiehen keksimä huijaus, joka perustui aikaisempaan fiktioon. Vain myytti, joka perustuu vanhempaan myyttiin. Yhtäläisyydet todistavat sen. Etkö ole vakuuttunut? Jos et, niin nostan sinulle, arvoisa ja kunnioitettu katsoja, hattua. Olet sekä järjen että huolellisen historian tutkimuksen ystävä. Jos sen sijaan menetit uskosi Titanikiin, suosittelen hyvin vahvasti lääkäriä ja kognitiivisten peruskykyjen tarkastamista. Koska olet tullut huijatuksi zeitgeistin tasoisesta argumentaatiosta. Kyllä. Zeitgeistin argumentaatio, kopioteorian argumentaatio, ei ole yhtään sen parempaa kuin mitä äsken tuossa esimerkissä kuulimme. Ei yhtään sen parempaa. Katsotaan kohta ihan yksityiskohtaisesti näitä yhtäläisyyksiä, mutta mietitään vielä ihan pieni hetki, että mitä se niinku maalaisjärjen tasolla tarkoittaa, että jos eri uskonnoista löytyy yhtäläisyyksiä ja samanlaisuuksia. No, tästä Titanic-esimerkistä kävi mun mielestä selväksi se, että ei mitään. Pelkkä samanlaisuus ei tarkoita sitä, että toinen olisi saanut syntynsä toisesta. Jos sinä ja minä tapaisimme kadulla ja esittelisit itsesi minulle ja minä sanoisin, että no et nyt hyvänä aika voi olla, koska minä tunnen jo sen nimisen. Luultavasti sanoisit minun olevan idiootti. Ja hyvä ystävä, olisit aivan oikeassa. Tämä on toki ääriesimerkki, mutta pointti tulee kyllä selville. Ei siis riitä, että pystyy luettelemaan vaan joitakin ominaisuuksia ja samanlaisuuksia kahden asian välillä, vaan se mikä merkka on, että pystyy todistamaan syy-seuraussuhteen, sen että toinen on oikeasti vaikuttanut toiseen. Ihan niin kuin vaikka, että jos mä vaikka tekisin jonkun biisin, joka sattuisi olemaan ihan samanlainen biisi kuin vaikka jonkun kiinalaisen, joka on tehnyt tuolla ihan toisella puolella maailmaa. Mutta ei se olisi kopioimista. Jos mä en olisi ikinä kuullutkaan sitä biisiä, niin eihän se olisi kopioimista. Se olisi vähän sattumaa, että no, nyt ne saattaa tai sattuu olemaan tosi samanlaiset biisit. Pitäisi todistaa, jos haluaisi väittää, että mä oon kopioinut sen, niin silloin pitäisi osoittaa, että sillä on ollut jotain vaikutusta muhun. Että mä oon saanut sen jotenkin käsiin, niin mä oon kuullut sen ja inspiroitunut siitä. Mutta jos se homma onkin silleen, että en mä ole ikinä kuullut sitä, niin ei siinä ole silloin mitään perusteita sille, että mä olisin kopioinut sen biisin. Näin se on. Ja näin se pitää myös tehdä Jeesuksen kanssa.
Kopioteorian kannattajien tulee siis näyttää, että ne pakanakultit, joista Jeesus on mukaan kopioita, vaikutti Jeesuksen ajan Palestiinassa ja että sen ajan juutalaiset siellä Palestiinan alueella olisi ollut valmiita ottamaan ja integroimaan pakanakulteista tämmöisiä uskomuksia omaan uskontoonsa. Se on muuten semmoinen juttu, että jotain ei ollut todellakaan valmiita tekemään. Se on aika iso kompastin kivi kopioteorialle myös. Yhtäläisyyksien luotteleminen ei siis itsessään riitä. Mistä tahansa asioista voi keksimällä keksiä vaikka mitä yhtäläisyyksiä. Hyvänä aika, elefantti ja pöytä. No, molemmilla on 4 jalkaa. No kopioita toinen toisesta. Tai että ne on sama asia. No ei tietenkään, ihan idioottimaista. Eli ei riitä samanlaisuudet pelkästään. Plus, on todella tärkeää muistaa, että Zeitgeist ei sano sanaakaan, ei sanaakaan eroista, joita on aika paljon, ja ne on hyvin merkittäviä. Ja on toki hyvä muistaa, että totta kai siellä on myös samanlaisuuksia, ottaen huomioon maailmanhistorian pituuden. Ei siinä ole mitään ihmettä. Tietenkin, uskonnoissa on kuitenkin kyse ihmiskunnan niin kuin syvimmistä kysymyksistä, ja ne on aika universaaleja ne kysymykset, joten ei ihme, jos siellä on samanlaisia asioita. Se on vääjäämätöntä, totta kai. Mutta ei se itsessään tosiaan kerro mitään, tai tarkoita, että toinen olisi kopiota toisesta. Mutta katsotaan vihdoin näitä Zeitgeistin esittämiä yhtäläisyyksiä ihan kohta kohdalta ja tutkitaan tarkasti, että mistä niissä oikein on kysymys. Horus was born on December 25th of the Virgin Isis Mary. His birth was accompanied by a star in the east, which in turn three kings followed to locate and adorn the newborn savior. At the age of 12 he was a prodigal child teacher, and at the age of 30 he was baptized by a figure known as Anup and thus began his ministry. Horus had 12 disciples he traveled about with, performing miracles such as healing the sick and walking on water. Horus was known by many gestural names such as the Truth, the Light, God's Anointed Son, the Good Shepherd, the Lamb of God, and many others. After being betrayed by Typhon, Horus was crucified, buried for 3 days, and thus resurrected. These attributes of Horus, whether original or not, seem to permeate many cultures of the world, for many other gods are found to have the same general mythological structure. Attis of Phrygia, born of the Virgin Nana on December 25th, crucified, placed in a tomb, and after 3 days was resurrected. Krishna of India, born of the Virgin Devaki, with a star in the east signaling his coming. He performed miracles with his disciples, and upon his death was resurrected. Dionysus of Greece, born of a virgin on December 25th, was a traveling teacher who performed miracles such as turning water into wine. He was referred to as the King of Kings, God's only begotten Son, the Alpha and Omega, and many others. And upon his death, he was resurrected. Mithra of Persia, born of a virgin on December 25th, he had 12 disciples and performed miracles, and upon his death was buried for 3 days and thus resurrected. He was also referred to as the Truth, the Light, and many others. Interestingly, the sacred day of worship of Mithra was Sunday. No, noin kun se siihen läväyttää, niin totta kai se näyttää pahalta, hyvänen aika. Ja myönnän, että harjaantumaton silmä varmasti luulee näkevänsä siinä totuuden. Ja tässä ei tietenkään ole kaikki. Zeitgeist antaa pitkän listan Jeesuksen edeltäjistä. Mutta tällaiset listat on hyvin harhaanjohtavia. Nimittäin ongelma näissä pakanamyyteissä on se, että tiedot näistä myyteistä eivät ole vain teksteinä, vaan joskus pelkästään patsaina ja kuvina, ja joskus tiedot on hyvinkin ristiriidassa keskenään, koska ei ole olemassa semmoista yhtä ensimmäistä autoritatiivista versiota myytistä, josta voisi tarkistaa, vaan monesta myytistä on monta eri versiota, jotka joskus levittyy satojen ja satojen vuosien päähän toisistaan. Ja yksi todella suuri ongelma kopioteorian osalta on se, että iso osa näistä lähteistä, joihin Zeitgeistinkin viittaa, on kristinuskon syntyä myöhäisemmältä ajalta. Ja silloin ei todellakaan voi argumentoida, että kyseinen myytti olisi vaikuttanut kristinuskon syntyyn. Eli näissä kopioteorialistoissa monesti on kristinuskoa myöhempiä lähteitä ja monesti myös mielivaltaisesti otettu eri myyteistä juuri ne jutut, mitkä haluaa. Nämä kaikki yhtäläisyydet, joita Jeesuksen kanssa mukamas on näillä pakanasankareilla, voidaankin luetella 3 eri ryhmään. Joko nämä yhtäläisyydet on puhtaasti keksittyjä, eli puhasta valetta, tai sitten ne on
todella kaukaa haettuja. Oikein niinku vääntämällä väännettyjä, keksimällä keksittyjä, että ne sopisi Jeesuksen elämään. Tai kolmanneksi, ne on ihan oikeita yhtäläisyyksiä Jeesuksen elämän kanssa. Arvaatkos jo, mihin kategoriaan suurin osa kuuluu? Katsokaamme ensimmäisenä Horusta. Saitkaisti mukaan Horus syntyi 25.12. Väitän, että moni rippikoululainenkin huomaa tämän yhtäläisyyden ongelman. Raamattu ei missään kohden sano, että Jeesus olisi syntynyt 25. joulukuuta. Pikemminkin Raamattu antaa viitteen, että Jeesus olisi syntynyt joskus syksyllä. Sen pystyy Luukkaan evankeliumista hienolla matematiikalla laskemaan. Tai miettimään ihan paimenia, jotka oli kedolla. Eihän ne paimenet nyt siellä talvella lampaiden kanssa ole. Raamattu ei siis ollenkaan väitä missään kohdin, että Jeesus olisi syntynyt 25.12. Ja siksi ihan tämmöisen ilmaisen pienen vinkin voisinkin Sidecastin tutkijoille antaa, että jos aikoo argumentoida Raamattua vastaan, niin ehkä, ihan vaan ehkä, kannattaisi ehkä lukea, että mitä siellä sanotaan tai mitä siellä ei sanota. Ihan ettei sitten vahingossakaan ala selittämään mitään omia höpö juttuja ja tuu sitten nolatuksi kaikkien edessä. Että ihan tämmönen vaan pikkuvinkki. Pieni. Syntymäpäivän yhtäläisyys ei ole siis olennainen tässä asiassa, koska Raamattu ei väitä Jeesuksen syntyneen tuolloin. Ja lisäksi eipä niin väitetä Horuksenkaan kohdalla. Mutta entäs neitsestä syntyminen? Kuten sanoin, antiikin tarujen kanssa ongelmallista on se, että tiedot levittyvät ajallisesti ja maantieteellisesti kaavas toisistaan. Horuksestakin on monta versiota, mutta missään ei mainita, että Horus olisi syntynyt neitseestä. Horuksen vanhemmat olivat Osiris ja Isis, ja he olivat naimisissa. Yksi tarina kuvaakin perusteellisesti Horuksen siittämistä. Legendan mukaan Set tappoi Horuksen isän Osiriksen ja leikkeli hänet 14 eri palaan. Isis, hänen vaimonsa, kokosi nämä palat, mutta ei löytänyt viimeistä, fallosta, genitaaliosaa. Isis teki uuden peeniksen puusta ja yhtyi kokoamansa Osiriksen kanssa. Tästä syntyi Horus. Kuulostako kovin neitselliseltä? Mutta kyllä. Te, jotka olette tämän dokkarin katsoneet kokonaan, voin jo kuulla teidän miettivän ja sanovan, että hei, Miika. Siellä myöhemmin kyllä näytetään semmoinen hieno hieroglyfiseinä, jossa todistetaan tämä Horuksen neitsellinen syntymä. No, katsotaan se nyt vielä ihan varmuuden vuoksi. On the walls at the Temple of Luxor in Egypt are images of the Annunciation, the Immaculate Conception, the birth and the adoration of Horus. The images begin with Thoth announcing to the virgin Isis that she will conceive Horus, then Neph, the Holy Ghost, impregnating the virgin, and then the virgin birth and the adoration. This is exactly the story of Jesus' miracle conception. No ei. Tällä Luxorin reliefillä ei ole mitään tekemistä Jeesuksen syntymän kanssa. Ei mitään. Kuunnelkaa vaikka eksperttejä, tai oikeastaan kahtokaa vaikka eksperttejä. Ensimmäisessä kuvassa professori John Baines kertoo kirjeenvaihtokaverilleen, joka kyseli tästä reliefistä, että Sidecastin esittämät väitteet ovat hyvin kaukaa haettuja ja monet ovat niistä täysin vääriä. Professori Janet Johnson sanoo myös, että kristillinen tulkinta tästä reliefistä ei vaan toimi. Victor Blunden sanoo suoraan, että Sidecastin tulkinta tästä kuvasta on täysin väärä. Kuvassa ei ole Horusta eikä Isistä, saati sitten kolmea kuningasta tai tietäjää tai lahjoja. Tohtori Bill Gordon toteaa, että Sidecastin tulkinta on hyvin vapaa, eikä tässä kuvassa todellakaan ole kyse neitsellisestä syntymästä. Tohtori Randabali sanoo myös saman hengenveton, että kyseessä ei todellakaan ole Isis, saati, että kyseinen synnyttäjä olisi neitsyt. Lopuksi vielä sitaatti tutkijalta, joka itsekin on Jeesus-myytikko, eli uskoo, että Jeesus oli vain kopiota,
mutta silti ajattelee, että tämä Zeitgeistin esittämä reliefi ei omaa mitään samankaltaisuutta Jeesuksen syntymän kanssa. Nimittäin reliefissä ei todellakaan mainita Horuksen äitiä isistä, eikä että kyseessä olisi neitsellinen syntymä. No, entäs tähti syntymän merkkinä? Ei. No, kolme tietäjää? Ei. Ja tässä on sama juttu kuin syntymäpäivän kohdalla. Raamattu ei mainihe missään, että tietäjiä olisi ollut kolme. Lahjoja oli kolme. Ja huomatkaa, että Zeitgeist puhuu kolmesta kuninkaasta, vaikka Raamatussa ei mainita sanaakaan kuninkaista, vaan Raamattu puhuu tietäjistä. No mutta oliko Horus opettaja 12-vuotiaana? No ei. No mutta kai sentään Anub kastaja kastoi Horuksen. Yksikään egyptologi ei ole koskaan kuullutkaan sellaisesta tyypistä kuin Anub kastaja. No, mutta entäs 12 opetuslasta? 4. Tosin perusteluiksi 12 opetuslapselle Zeitgeist on antanut erään kuvan. Tämän. Valitettavasti tämä kuva on katkaistu. Kaiken kaikkiaan kuvassa on 24 hahmoa. No mutta hei. Äkkiäkö siitä saadaan 12, kun leikataan puolet pois? Selvä yhtäläisyys Jeesuksen kanssa. Vai mitä? No ihmeitä Horus kai sentään teki. No joo, niitä se teki. Mut kukapa taruolento ei tekisi? Ihan liian yleinen yhtäläisyys. Eihän se ole mitään ihmettä. No entäs nämä eri nimitykset Horukselle? Ei ole totta mikään. Paitsi valo. No mikä on toki vain loogista, jos Horusta pidettiin auringon jumalana. Mutta muiden nimikkeiden kohdalla on jopa naurettavia yrityksiä saada yhtäläisyys Jeesuksen kanssa. Esimerkiksi Jumalan voideltu poika. Missään kohin ei mainita, että Horusta sanottaisi Jumalan voideluksi pojaksi. Semmoista titteliä ei käytetä Horuksesta. Mutta sekös ei haittaa ollenkaan laisinkaan Zeitgeistin tutkijoita. Ei kuule pätkän vertaa. Vaan he ovat keksineet, että joo, mehän saadaan yhdistettyä eri asioista tämä titteli. Esimerkiksi etsitään kohta, jossa Horusta sanotaan pojaksi. No, se ei ole kovin vaikeaa, koska Horus on Osiriksen poika, semmonen kohta kyllä löytyy. No, Horusta kutsutaan siinä pojaksi. No sit pitää etsiä vielä kohta, jossa Horusta sanotaan voidelluksi. Sitten voidaan yhdistää tämmönen titteli, että hänhän on voideltu poika. No, valitettavasti semmoista kohtaa ei löydy, jossa sanotaan Horusta tai Horusta kutsutaan voidelluksi. Mut he, sekään ei haittaa, koska he etsivät kohdan, jossa Horus voidellaan. No niin. Siitähän me saamme selvästi. On ihan eri kontekstissa kohta, jossa sanotaan häntä pojaksi, ja ihan eri kontekstissa kohta, jossa häntä voidellaan. Ja siitä yhdistetään saadaan mukamas tämmönen titteli, että Horus on Jumalan voideltu poika. Plus se voitelukohtaus, niin se on aika ongelmallinen, mutta sekään ei haittaa. Nimittäin siinä Horus ei ole ainut, joka voidellaan. Se ei ole valitettavasti mikään semmoinen uniikki kohtaus Horukselle, että no niin, sinä olet tämä yksi ainoa voideltu. Ei, vaan siinä voidellaan koko konkkaronkka, kaikkia. Siellä onkin tekstissä lukee, että no niin, voidetta Setille, voidetta Horukselle, voidetta Pekalle ja Matille ja ihan kaikille. Ei siinä ole mikään semmoinen uniikki kohtaus Horukselle. Mutta tosiaan, sekään ei haittaa. Vaan näistä tutkijat on sitten yhdistänyt, että joo, totta, kyllä, että Horuksella oli selvästi tämmöinen titteli kuin, että Jumalan voideltu poika. Tällä samalla logiikallahan voisi sanoa, että hyvänä aika Mannerheim on Venäjän presidentti. No hei, häntä kutsuttiin presidentiksi, ja sitten hänhän kävi Venäjällä. No, niistä voidaan selvästi yhdistää tällä logiikalla, että Mannerheim on Venäjän presidentti. Varmaan jo arvasittekin, että Horusta ei ristiinnaulittu, varsinkaan kahden ryövärin keskelle. Joissakin kuvissa Horus kuvataan toki kädet levitettyinä, mutta se symboloi pelkästään taivaan jumaluutta. Tässäkin on hyvä esimerkki siitä, kuinka kaukaa haettuja Zeitgeistin yhtäläisyydet ovat. Riittää pelkästään, että Horuksella on kädet levitettyinä, niin sekö se on jo ristiinnaulitseminen heille. Lisäksi on hyvä muistaa, että koko telotusmuotoa ei ollut keksitty vielä tuohon aikaan. Ja ei, Horus ei noussut kuolleista. Joissakin legendoissa hänestä tulee manalan hallitsija, mutta se on vähän eri asia kuin se, mitä juutalaiset ja kristityt tarkoittivat sanalla ylösnousemus. Joten huomataan aika selvästi, että suurin osa yhtäläisyyksistä Horuksen kohdalla on puhasta valetta.
valetta. Puhasta valetta. Please don't ever go repeating that Jesus is just like Horace. That's not true. So there's a lot of false facts about Horace. Forget Horace. No, mutta hei. Ehkä nämä muut Jeesuksen edeltäjät onnistuu paremmin. Katso taas Mithraa. No, edelleen. Syntymäpäivällä ei ole väliä. Ja sitä paitsi Mithrankaan kohdalla ei mainita tuota päivämäärää missään. Tosin keisari Aurelius julisti 25.12. voittamattoman auringon päiväksi, Sol Invictus. Ja jotkut ajatteli toki, että Mithra on auringon jumala, joten sitä kautta voisi miettiä, että se on Mithran syntymäpäivä. Mutta sillä ei ole väliä. Edelleenkään Raamattu ei väitä Jeesuksen syntyneen tuolloin, joten huomio on aivan turha. No syntyykö Mithra neitseestä? Lähteiden mukaan Mithra syntyi kivestä. Niin kuin näissäkin kahdessa patsaassa voimme selvästi nähdä. Tosin periaatteessa kivihän on neitsyt, koska eihän kukaan ole rikkunut sen immenkalvoa. Mutta toisaalta kivellä ei ole immenkalvoa, joten mä en ihan tätä sidecastin logiikkaa tässä hahmota. Joten tuskin kovin väärin sanon, jos väitän, että kyseessä ei ole neitsestä syntyminen. Ihmeiden kohdalla sen sijaan on yhtäläisyys, mutta näin luulisikin olevan. Ei mitään ihmettä siinä. No oliko Mithralla 12 opetuslasta? Ei. Lähteissä ei mainita tällaisesta mitään. Tosin on yksi kuva, jossa Mithra on 12 hahmon ympäröimä, mutta se kuva ajoitetaan kristiuskon jälkeiselle ajalle, ja ei siinäkään ole oikeastaan mistään muusta kyse kuin 12 tähtikuviosta Mithran ympärillä. No mutta uhrasko Mithra henkensä maailman rauhan puolesta ja ristinnaulittiinko hänet? Ei ole mitään mainintoja uhrauksesta, ja oikeastaan hän ei edes kuollut, joten voi myös loogisesti päätellä, ettei häntä haudattukaan, eikä hän ylös noussut. Ja ei, häntä ei kutsuttu samoilla nimikkeillä kuin Jeesusta. Sen sijaan näyttäisi olevan totta, että Mithraa palvottiin sunnuntaisin, mutta silloin se oli viikon ensimmäinen päivä, ja viikon ensimmäinen päivä on tärkeä monissa kulttuureissa, joten tämäkin yhtäläisyys jää aika yleiseksi. Plus suurin osa tiedosta, mitä meillä Mithran kultista on, ajoittuu kristinuskon syntyä myöhäisemmälle ajalle. Joten on todella vaikea argumentoida, että Jeesus olisi Mithran kopio. Horukseen Mithran jälkeen alkaa näyttää kyllä aika selvältä tämä peli jo, vai mitä? Mutta totta kai katsotaan nyt kaikki muutkin tarkasti vielä läpi, jottei kovimmallekaan skeptikolle jäisi mitään epäselväksi. Attis. Attis on hyvä esimerkki siitä, kuinka joissakin lähteissä on selviä samanlaisuuksia Jeesuksen kanssa, mutta niillä ei ole oikeastaan mitään painoarvoa, koska nämä lähteet ovat kristinuskon syntyä myöhäisemmältä ajalta. Ja tutkijat katsovatkin, että kristinusko olisi vaikuttanut Attiksen kulttiin. Jos näitä lähteitä, joihin kristinusko itse on vaikuttanut, ei lasketa, niin mitäpä tarut sanovat Attiksesta? No, sitä samaa mitä muidenkin kohdalla. Attis ei syntynyt neitsestä. Tai, no joo, arvoisa katsoja, arvioipa itse, kuulostaako tämä samalta kuin Jeesuksen syntymä? Ensin Zeus masturboi ja ejakuloi vuoren rinteeseen. Siitä syntyi pieni taruolento, joka lopulta leikkasi omat kulkusensa irti, ja verestä, joka valui maahan, kasvoi omenapuu. Tämän puun alle istui eräänä päivänä Attiksen äiti, Nana, joka poimi syliinsä omenan, josta Nana lopulta tuli raskaaksi. No mutta tämä on kuin suoraan jouluevankeliumista. Hyvänen aika! Siihen aikaan, kun Zeus runkkasi vuoren rinteeseen, antoi keisari Augustus käskyn. Totisesti, tässä ei ole mitään yhtäläisyyttä Jeesuksen syntymän kanssa. No joo, toki ymmärrän, jos joku väittäisi, että Attiksen äiti oli neitsyt, mutta on vähän kaukaa haettua, koska ei sitä sanota missään kohden tuota tarinaa. Ja tähänkin tarinaan liittyy selvästi jumalolennon seksuaalinen käyttäytyminen, seksuaalinen akti.
yksi hyvin olennainen piirre, joka kaikissa näissä antiikin taroissa oli. Ja piirre, joka puuttuu Jeesuksen syntymän kohdalta. Luukkaassa ja Matteuksessa se kohtaus on täysin aseksuaalinen. Näiden jälkeen voittekin jo arvata, että ei, Attis ei syntynyt 25.12. ja ei, häntä ei ristiinnaulittu, eikä hän ylösnoussut. Attiksen kuolema ja sen yhtäläisyys Jeesuksen ristinkuoleman kanssa sai kyllä taas miettimään ihmiskunnan tulevaisuutta ja tilaa, jos tällaisia dokkareita saa julkaista ja tehdä. No, katsokaa itse. Katsokaa itse ja arvioikaa, että mitä yhtäläisyyttä muka Attiksen kuolemalla on Jeesuksen ristin kuoleman kanssa. Attiksen rakas kuolee, Attis tulee hulluksi ja kuohii itsensä. Verestä kasvaa kukkia ja Attis muuttuu männyksi. Tai hän kuolee männyn juurella. Aivan kuten Jeesuskin. Neljäs ehdokas ei pärjää sen paremmin. Dionysos ei syntynyt 25.12. eikä syntynyt neitsyöstä. Zeus siitti Dionysoksen äidin, joko normaalisti tai salaman muodossa. Ja tarina kertoo myös, että Dionysoksen äiti kuoli, jonka jälkeen Zeus otti syntymättömän lapsen ja laittoi hänet oman reitinsä sisään kasvamaan. Jos löydätte tästä jotain samanlaisuutta Jeesuksen tarinan kanssa, niin minä pyydän, kertokaa. Please. Kertokaa myös minulle. No, Dionysos teki ihmeitä, mutta tosiaan kukapa jumalolento ei olisi tehnyt. Ja ei, häntä ei kutsuttu samoilla nimikkeillä kuin Jeesusta, eikä häntä ristiinnaulittu. Tämä kuva, jonka Zeitgeist esittää, on väärennös. Ja varmaan jo arvaatte, että Dionysos ei ylösnoussut kuolleista. Ai niin, ja olihan tässä vielä Krishna. Sillä ei ole mitään tekemistä Jeesuksen kanssa. Voimme siis täysin luottavaisesti sanoa, että Jeesus on aito tappaus, eikä mikään kopio. Tämän johtopäätöksen vahvana perustana on niin tutkijayhteisön selvä konsensus Jeesuksen historiallisuudesta, kuin näiden oletettujen yhtäläisyyksien täysi olemattomuus. Kuten huomasimme, Jeesuksen historiallisuus ei ole edes mikään kysymys tutkijoille. Eivätkä nämä yhtäläisyydet olleet mitään yhtäläisyyksiä ollenkaan, vaan joko täysin keksittyjä tai todella kaukaa haettuja. Jos siis aikoo argumentoida Jeesuksen historiallisuutta vastaan, niin kopioteoria on valitettavasti kaikista huonoin vaihtoehto. Toivottavasti sait, arvoisa katsoja, tästä videosta vahvistusta Jeesuksen historiallisuudesta tai vähintäänkin miettimistä, jos satuit ajattelemaan, että Zeitgeistin argumentilla saattaisi olla jotain perää. Kiitos todella paljon videon katsomisesta. Arvostan sitä mitä suurimmin. Toivottavasti tykkäsit, toivottavasti haluat nähdä aiheesta lisää ja erittäin mielelläni kuulisin kommentteja, että oletko nähnyt Zeitgeistin dokkarin ja mitä mieltä itse olet tästä aiheesta.